No niin, päästiin asiaan. Huoltamo kahvi. Croissantti. Voiko olla parempaa makuelämystä? No voi. Tsekatkaa tää. Terve! Mä oon Oskari. Mä oon hyvä kahviystävä. Mä oon juonut peruskahvia oikeastaan pienestä pitäen. Äidin maidosta mä saan hyvä kahvihampaa, mut joskus haluaa hifistellä. Tänään ne graidetaan. Ja me ei tehdä ihan peruskahvia, me haetaan tähän pientä twistiä. Hapanerosta vähän kapsiineja. Kapsiini on semmonen, no se antaa se potku chilille. Ja se on tämmönen rasvaliukonen, eli kahvin rasvat sulattaa, ne yhdistyy ja se korostaa niitä makuja. Raakasuklaata, minttu flavorilla. Mintulla maustettua. Sitten me haetaan vähän kirpeettä, limekvatista ja kumppvatista. Ihan pikkusen puhdasta energiaa. Tää on leväuutetta. Pisara tätä ja toi kahvi, sit tulee teräsmiesruokaa. Me ollaan tähän grindattu hyvälaatuisia papuja. Meillä on kiehuvaa vettä, pelit ja vehkeet. Aina on hyvä pitää huoli, että keittiöt ovat työkalut, niiden pitää olla puhtaita. Meillä on kahvit täällä. Ne on grindattu. Nyt pilkotaan vähän sinne tätä suklaata. Tässä saa olla ihan oman maun mukaan. Kuitenkin tää on vaan suklaata, sit saa hyvän makeuden. Tässä kannattaa varoa sormia, eli aina perä maassa ja pelkästään alaosa liikkuu. Mitä hienommaksi sen saa, sen parempi se on. Eihän se haittaa, koska se kuuma vesi sulattaa sen kuitenkin, mutta kokki on aina kokki, se haluaa tehdä mahdollisimman hienoa jälkeen. Sitten ei muuta kuin kahvit sinne. Ihan oman maan mukaan. Mä tykkään vähän vahvemmasta, laitetaan 1 ruokalusikka. Sitten vaan vesi sekaa. Tää on tosiaan kupilliselle tehty. No, kannattaa olla varovainen, tää on kuumaa vettä. Yes. Sitten ei muuta kuin mäntä sisään. Tosiaan kahvit on hautunut 3 minuuttia suurin piirtein. Se on valmista. Joo, väri on tosi hyvä. Mä sanoin, että me tehdään tää twistillä. Meillä on tässä tehosekotin, blenderi. Hetken päästä kaadetaan kahvi sinne, mutta sitä ennen me haetaan siihen tosiaan vähän sitä tulisuutta. Tähän saa tosiaan ottaa ihan oman maan mukaan, mutta siemenetkin mukaan. Kauheasti ei tarvitse pilkkoa, koska tää menee blenderiin. Chilit. Yes. Vähän sitä hapokkuutta. Ihan skidisti hapokkuutta. Me lähdetään tosiaan tällä limekvatilla. 2 pisaraa. Me ei tarvita enempää. Siemeniä me ei tarvita ollenkaan. Hyvä. Ja kumppvattia ihan skidisti. Voiko tätä paremmin tehdä? Sitten voisi olla mangosteeni aika. Jos me vaihdetaan, mä voin tuolla pilkkoa sen sulle. Mangosteeni on yksi herkullisimmista hedelmistä, mitä maailma kantaa päällään. Tää on tämmönen erikoisen pienen käsikranaatin näköinen. Maku on tämmönen, miten se nyt sanois, hedelmäräjähdys sun suussa. Mangosteeni voi kuoria monella tavalla. Voi käyttää puukkoa, mutta mä oon vanhan koulukunnan poikia. Mä tykkään kuoria sen ihan tälleen vaan niinku käsin. Se mitä täältä löytyy sisältä on tämmöistä herkullista valkoista tavaraa. Otetaan tästä mangosteenit ulos tähän. Päästetään maestro takas puikkoihin. No niin, mangosteenit on saatu kuorittua. Nyt ne pilkotaan. Meillä on melkein kaikki. Me tarvitaan vaan meidän salainen ainesosa, eli energiaa, elämän eliksiiriä. Tätä ei tarvita paljon. Tippa riittää. Ja itse asiassa lopuksi MCT-öljy. Yeah. Kahvi rupeaa olemaan viittavalle valmis. Ei muuta kuin blenderiin. Pari No niin. Se ei ole muuta kuin maisteluaika. Sieltä.
Mikään ei ole parempaa kuin tuore, terveellinen ravitseva kahvi. Näihin tunnelmiin.